Olemme täällä Kunnallisanan kehittämissäätiön Äly- ja älämölö-seminaarissa ja kanssani keskustelemassa päätoimittaja Jouni Kemppainen. Hyvää aamupäivää ja ystävänpäivää. Hyvää aamupäivää ja ystävänpäivää myös. Hauska olla täällä. Tosiaan tuossa aamulla kuulimme Edelman Trust-barometrin lukemia muun muassa luottamuksesta mediaan globaalisti. Ei näytä hyvältä. Suomihan on näissä tilastoissa, luottamustilastoissa perinteisesti tällainen priimus, että meillä kuitenkin väki vielä luottaa mediaan ja lukee lehtiä ja meillä myös maksetaan online-uutisista enemmän kuin muualla maailmassa, mutta varmaankaan tähän tyytyväisyyteen ei voi tuudittautua, että miten me voisimme ylläpitää tätä hyvää luottamusta mediaan ja mikä tämän salaisuus juuri Suomessa mielestäsi on? No, se on aina ansaittava uudestaan ja media on kova laji. Ja sosiaalinen media haastaa perinteistä mediaa ja samaan aikaan haluan tuoda esille, että ilman perinteistä median, itse asiassa sosiaalisen mediankaan uutisvälitystä ei oikeastaan ole olemassa. Että jonkun on uutiset hankittava, näkökulmat, haastattelut on tehtävä ja sanoisin, että Suomessa niin kauan kun kansa uskoo tähän, niin se on myöskin demokratian, sananvapauden ja koko suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan näkökulmasta tärkeää. Että ilman mediaa itse asiassa tällaista hyvinvointiyhteiskuntaa ja vapaata tiedonvälitystä tai tällaista modernia demokraattista yhteiskuntaa on vaikea kuvitella. Ehkä suomalaiset ymmärtävät tämän yhteyden ehkä paremmin vielä kuin jossakin muualla. Ja sanoit juuri, että tämä luottamus pitää ansaita arjen työssä joka päivä. Olet ollut päätoimittajana jo kauan. Miten sinä omassa työssäsi päätoimittajana, minkälaisia luottamustekoja sinä teet ja miten viet sitä omaan työyhteisöön? No, mä pyrin tekemään oman työn mahdollisimman hyvin. Mä oon kiinnostunut uutisista, tapahtumista, näkökulmien tasapainosta, siitä mikä juuri meidän lukijoille, meidän yleisölle olisi tärkeää, kenties jopa sitten vähän laajemmin siitä, että mikä suomalaiselle mielipiteen vapaudelle, suomalaiselle yhteiskunnalle keskustelu olisi hyvä ja mitä me voisimme siihen tuottaa. Me valvomme faktoja ja katsotaan, että journalistisia prosesseja noudatetaan. Se on monipuolinen tehtävä, tämä päätoimittajan tehtävät. Muun muassa tämänlaisia asioita mä teen päivittäin. Luotsaat tällä hetkellä Maaseudun tulevaisuus-sanomalehteä ja harva ehkä tietää, että se on usein ollut kansallisessa mediatutkimuksessa Suomen toiseksi tavoittavin lehti Helsingin Sanomien jälkeen. Miten tähän on päästy? No, tähän on päästy 106-107 vuoden määrätietoisella työllä ja nyt tietysti me ollaan vielä pystytty sitä niin kuin parantamaan, että uskoisin, että Maaseudun tulevaisuus on tällä hetkellä luetumpi kuin kenties koskaan. Me ollaan tehty verkossa määrätietoisesti hyvää työtä koko porukan kanssa ja sillä se tulee, että yritetään ymmärtää omaa yleisöä, mahdollista potentiaalista yleisöä, suurta suomalaista yleisöä ja sitten me ylpeästi edustetaan maakuntia ja maaseutua ja tälle näkökulmalle on myöskin kysyntää. Tietysti me käsitellään sen kaltaisia asioita, joita on hyvä tietää täällä metropolissakin, että tämmöisestä yhdistelmästä se tulee ja pyritään pitämään myöskin tulevaisuudessa. Globaalisti ja myös Suomessa nähdään, että on poliittisiakin toimijoita, jotka yrittävät omilla puheillaan hämärtää tätä median roolia, viljelevät monenlaista salaliittoteoriaa ja kyseenalaistavat median toimintaa. Puhutaan valtamediasta, joka toimii tätä epämääräistä kansaa vastaan. Miten suurena uhkana sinä näet tämän Suomessa vai oletko toistaiseksi vielä ihan tyytyväinen, että kaikki ok? No ihan lähtökohtaisesti me sanotaan, että kyllä mediaa pitää voida haastaa samalla tavalla kuin kaikkia muitakin suomalaisia instituutioita. Että ei siinä mitään kauhean kummallista ole, niin on aina tehty. Sitä ehkä tehdään nykyään vähän suoremmin ja sosiaalinen media, niin kuin äsken totesin, helpottaa sitä. Se jollain tavalla kenties että saa semmoisen niin kuin kaijun ja semmoisen niin kuin kantoaallon kenties vähän helpommin kuin aiemmin. Mutta mun mielestä tämä on business as usual, ei tämä mediaa hetkauta ja ei median ole syytä tällaista myöskään niin kuin millään tavalla säikähtää tai jollain tavalla järkyttyä. Se kuuluu avoimeen keskusteluun, että myöskin mediaa haastetaan. No kuvaile lopuksi vielä itseäsi sosiaalisen median käyttäjänä. Onko se sinulle tärkeä väline lukijasuhteen luomiseen? No kyllä se minun mielestäni on, että mä pyrin jakamaan sosiaalisessa mediassa
paitsi niin kuin oman lehtemme sisältöjä, joilla voisin ajatella olevan niin kuin tämmöistä yleistä yhteiskunnallista merkitystä, myös muiden kilpailijoiden, kumppaneiden, kollegoiden ajatuksia, kenties ihan omiakin ajatuksia, tekoälyajatuksia en ole jakanut. Hienoa. Loppuun kehu 3 sanalla suomalaista journalismia. Se on vastuullista, se on yllättävän kiinnostavaa ja suomalaisessa mediassa vielä tehdään hienosti niin, että merkittävästä pyritään tekemään kiinnostavaa. Kiitos Jouni Kemppainen. Kiitos itsellesi.